Terve. Joka vuosi kullanhuutajien täytyy toimittaa vuosittainen niin selvitys kullanhuudonnasta tukeisille. Onneksi ne on tehnyt tämmöisen kivan työkalun, jota me nyt katsotaan. No niin, elikkä. Meillä on ollut aikaisemmin käytössä tämmöinen, ja on edelleenkin itse asiassa käytössä tämmöinen lappu, joka on täytelty joka vuosi ja lähetetty maaliskuuhun mennessä. Ja tässä lapussa on ilmoitettu nämä halutut tiedot, mitä on tarvittu tähän raporttiin. Ja nyt on kuitenkin tullut tämmöinen uusi palvelu kuin Geotietovirta, jonka kautta voi lähettää samat tiedot. Ja tähän kirjaudutaan suomi.fi-palvelun kautta, joka käytössä tarkoittaa sitä, että käytetään jonkinnäköistä digitaalista varmennetta siihen, että se olet se, kuka sinä väität olevasi. Ja meidän kirjaudun tähän nyt yksityishenkilön ja käyttäjän pankkitunnuksiani. Ja katsotaan, mitä sitten näkyy, kun päästään sisälle. No niin, nyt olen kirjoittanut tänne sisälle, niin aloitan tuolta yläoikealta. Täällä missä lukee minun nimi, kun siihen klikkaa. Toki tässä lukee sinun nimi siinä tapauksessa. niin täältä löytyy kirjaudu ulos -painike, jos tietenkin päästään pois tästä palvelusta. Mutta täältä voi myös vaihtaa kieleksi englannin tai ruotsin. Jos tuo suomen kieli ei onnistu, niin siinä on semmoisetkin vaihtoehdot. Mutta me lähdetään nyt täyttämään sitä raporttia, niin me mennään tänne tilastoihin. Ja täällä on tämmöinen raportoi kullanhuudonta tilastot, niin me painetaan sitä, mutta tässä on tämmöinen juttu vielä, että jos on aikaisemmin täyttänyt luonnoksia, niin löytyy tästä ja tästä pääsee sitten muokkaamaan ja poistamaan niitä, mutta koska mulla ei nyt ole yhtään luonnosta, niin sitä ei näy siinä. No joo, mennään tänne. Ja täältä meidän pitäisi nyt valita, että mitä vuotta ja mitä aluetta tämä raportti koskee, niin me valitaan nyt minun tapauksessa viime kesä. Ja alue on Hämypankki, koska mulla ei muita alueita ole hallinnassa niin tällä hetkellä. Niin me voidaan sitten vaan siirtyä eteenpäin painamalla tästä tallenne ja jatkaa. No niin, nyt ollaan päästy tähän lomakkeeseen. Ja tästähän ensimmäisenä voidaan katsoa, että meillä on tämä alue oikein ja raportointivuosi on oikein. Ja meillähän nyt täyttää tätä esimerkkitiedoilla. Ja aloitetaanpa tässä ensimmäisen saadun kullan määrä grammoina. No, laitetaan vaikka 20 grammaa siihen, mikä tietenkin toivon mukaan on kaikilla tosi korkea luku tässä kohtaa. Käsittely irtomaan määrä on sitten seuraavana. Ja tämähän meinaa sitä, kuinka paljon maata te olette käsitellyt sen kuluneen kaivuukauden aikana. Laitetaan tähänkin 20 nyt esimerkiksi, että meillä on 1 gramma per kuutiometri. Ja sitten mennään seuraavaan kohtaan, käytetty tutkimus- ja työmenetelmät, niin tähän on nyt tarkoitus listata, millä tavalla te kaivoitte, minkä näköisiä koneita oli, kuinka monta niitä oli, niiden tehoja ja näin poispäin. Ja se on aika vapaamuotoinen tämä kuvaus, joten me kirjoittaisin tähän nyt esimerkiksi omassa tapauksessani jotakuinkin näin, että käsin kaivuu. Siirännillä ja vaskoolilla metallin paljastin apuna monttujen kuplistuksessa. Ja siinä oikeastaan aika lailla kaikki, mitä minun siihen tarvii kirjoittaa. Mutta jos on esimerkiksi tosiaan kaivinkonetta, niin siinä olisi varmaan hyvä olla kuinka monta kaivinkonetta, minkä kokoisia ne on, kuinka tehokkaita ja näin poispäin. Ja joo. No niin, no sitten seuraava kohta. Selvitys rakentamisesta alueella. Ja tämähän nyt tietenkin tarkoittaa siis semmoista rakentamista, joka vaatii rakennusluvan. Ja se on aika itsestäänselvyys, että jos semmoista ei ole, siis uutta rakentamista, niin tähän ei kai tule mitään. Mullahan on ainoa asia, joka siihen liittyy, tähän on se mökki. Mutta se on ollut siellä jo 2006 vuodesta asti muistaakseni, niin ei uutta rakentamista minun tapauksessa. Tämä teki riippuu, mitä teillä on siellä. Ja tosiaan tähän ei kannata listata mitään, jos rakennatte riuun mäkeen, niin sitä ei tähän tarvitse kirjoittaa. No, tehdyt maisemointien jätehuoltotoimenpiteet. No, tällähän tarkoitetaan nimenomaan sitten kaivannaisjätteen käsittelyä ja maisemointia, toki niin kuin tässä sanotaan. Ja tässähän nyt puhe on siitä, että millä tavalla on palautettu monttuja yleisen turvallisuuden mukaiseksi, niin kuin, että ne on siistejä eikä
eikä vaarallisia ja miten, onko maisemointia tehty ja miten. Niin vähän voi sen kuvailla. No, minun tapauksessa se olisi jotakin näin, että näin. Eli minun tapauksessa tässä mitä tapahtui, niin että me tämän vuoden rännin perämailla täyttiin vanhoja monttuja ja siisin uusia pintamaita niiden edellisten ja sitäkin aiempien monttujen päälle, jotta ne maisemoitus kivasti. Mutta tosiaan niin tämähän riippuu paljon siitä, että minkä näköistä maisemointia ja jätehuoltoa siellä on tehty. Tähän on tietenkin hyvä lisätä myös ehkä ainakin minun tapauksessa tämä, että mitä tapahtuu talousjätteelle, niin näin. Eli minun tapauksessa talousjäte sieltä kuljetetaan pääosin tosin talvella niin Jyrkulahteen, jossa se päätyy sitten kunnan jätehuoltoon. Näin. Ja sitten on vielä lisätiedotkenttä, johon voisi laittaa, jos on nyt jotakin, mitä nyt tarvii olennaista lisää tai jota ei halua välttämättä näihin ympätä, niin tässä on tilaa sillekin varattu. Näin. Ja sitten mennään täältä alhaalta tallenne ja jatka taas eteenpäin. No niin, sitten tämä seuraava kohta, jossa käsitellään nyt kulohduntalueella työskennelleitä henkilöitä, että ketä siellä oli lapioimassa ajamassa koneetta tai, no en tiedä, paskaajia lasketaanko, mutta ei sitä varmaan haittaakaan ole ilmoittaa niitä, kun vaan sen huomioi työajassa. Mutta tässä tapauksessa me ilmoitan nyt tähän esimerkiksi kaksi henkilöä. Sanotaanko, että minä itse. Ja me oli siellä 14 työpäivää. Ja nyt kun mä haluan lisätä uuden henkilön tähän, me painamaan tästä alta lisää rivi. Ja me voin lisätä tähän seuraavan. Ja se oli minun kanssa siellä sen 2 viikkoa. Näin. Ja tässäpä ei tämän ihmeempiä ole. Että siihen vaan listataan ne henkilöt, ketkä on ollut siellä touhuamassa teidän kanssa. Ja mennään eteenpäin. No niin, tullaan vielä tämmöiselle viimeiselle sivulle, ja tämä on yhteenveto ja lähetys, eli tästä voi nyt sitten katsoa, että me ollaan täytetty kaikki oikein, eikä olla unohdettu mitään tai näpytelty väärin, ja täältä alhaalta löytyy sitten täppä, mikä lyö tosta, ja tällä hyväksytään se, että ollaan tarkistettu nämä tiedot, ja todetaan, tai niin kuin tiedostetaan, että ei voi enää muokata tätä. Ja nyt meillä ei ole tästä mitään muuta ennen kuin painaa tätä lähetä -painiketta ja se lähtee sitten tukesille ja tämä raportointi suoritettu. No niin, ja sitten se palautti meidät tähän etusivulle ja tässä nyt näkyy tämä meidän tilastoilmoitus. Ja tila on lähetetty. Ja täältä me voin vielä aukaista se ja tarkastella sitä. Joo, ei pystytä enää poistaa, kun se on kerran lähetetty. Ja eipäs tästä. Tässä ei sitten sen kummempaa. Tämä on nyt lähetetty ja asia on kunnossa. Voidaan poistua tältä sivulta yläoikealta. Kirjaudutaan vain ulos täältä. Ja tämä on kyllä näppäräoloinen palvelu, että pääsee helposti täyttämään nämä raportit. Ja olisi jännä nähdä, että tuleeko tähän muutakin sisältöä. Sitten tuleeko esimerkiksi, voiko tätä kautta täyttää suoraan muita jotain hakemuksia ehkä. Ja iso kiitos vielä Pasille, Tukesille, eli Pasi Molkoselle, kun vinkasi tästä ja päästi minun vähän kokeilemaan ennakkoon tätä. Ja toivottavasti tästä tuli apua teille, joka siellä Lapin metsissä rymyvätte ja kaivelette. Ja nyt te pystytte täyttämään, muistakaa ennen maaliskuuta, nämä tilastot, jotta saatte tehtyä sen ajoissa. Ja katsotaan, mitä ensi kerralla tapahtuu. Kiitos.